Ja vasemmalle kaartamaan takaa suoraan siinä Jani Naksalo Mynämäeltä. Ja sitten A-finaaliin loput karsiutuu. Ja täältä tullaan ekalta kierrokselta. Ja sinne mennään ja auttakaa.
Vatajaniemi on kakkonen ja 15 Vatajaniemi on se kolmas. Ja näin 7-5. Torvinen karsiutuu. Ensimmäinen semifinaali lähtee liikkeelle näin. Tilanne ysinumerolla, jolla Koskinen siis kärjessä, Savela kakkosena, sitten Koskinen Persulla kolmantena. Ja sitten lähdetään menemään.